Tervetuloa katsomaan Platinum Doubles osakilpailua Joroisilta. Ja täällä on kommentoimassa Väinö Mäkelä ja meikäläisen seurana löytyy Samuel Stenman, morjesta. Ja tosiaan tämän Platinum Doublesin pelikonsepti on sellainen, että minä ja Seppo pelataan alternate shottia, eli vuorotellen heitellään, kun sitten kaikki muut pelaajat pelaa 2 max bet shottia, eli siinä saa avata 2 kertaa putkeen, maksimissa toinen pelaa, sitten joutuu toinen avaamaan. Ykkösväylä, mitä Samulla lähtisit heittämään tähän näin, tai mitä on sanottavaa tästä väylästä? No, varmaan lähtisin distance driveria tai väylä driveria vähän ylivakahkoa heittämään, mikä ei käännä yli hirveästi. Ja näyttää aika semmoiselta ihan simppeli perusheitto, mutta tuskin nyt ei Sepolle näköjään. Sepolle ja vähän käteen. Kyllä. Heitti H1:llä. Vähän käteen, mutta pitäisi olla pelipaikoilla. Sitten Valtteri lähtee avaamaan. Matalaksi jää aika paljon. Aika pahasti. Tuolla oli aika paha keli, että oikeastaan koko kierroksen sato, niin veikkaa, että Valtterillekin vähän lipsaa tuon alkuun kädestä, mutta Jere paikka ihan hyvin sitten ton. Jere oli vähän paremmin näkemä. Jep. Vähän vajaaksi taisi jäädä. Kyllä. Meikäläinen. Saan ihan hyvän recovery shotin sieltä ihan pelipaikolle vielä. Valtteri heittää sitten toista heittoa ja se meni kodin viereen nyt. Aivan milli. Nyt Jere voi huoletta yrittää sitten sisään itse. Katsotaan mitä käy. Ei huono runi ollenkaan. Vähän koris pitkäksi. Ja Sepolla on sitten mahdollisuus seivota paari. Ehkä joku tommonen 9 metrin sanoisin. Kierroksen eka putti. Matalaksi jää alarautaa, ei ollut. Ei paras, mutta tommosia ne aika usein on ne ekat putit. Kyllä. Pieni jännäri, vaikka todennäköisesti ei Seppo tosi jännittynyt yhtään, mutta mut ne on aina kisa eka putit. Kakkosväylä, par nelonen, 140 metriä. Toi avasetto on yllättävän haastava, kun siinä on tommonen pieni kumpu, no ei pienikään, vaan aika isokin kumpu tuohon alkuun. Niin se pitää saada tosi hyvin niin kuin se kiekko sitten liitää tavallaan ton kummun jälkeen, että se ei, jos haluaa niin kuin korille yrittää, niin pitää antaa pieni antsa alkuun. Joo, näytti, että Valtteri heitti ainakin aika suoraan ylöspäin ja Jere heitti vähän matalampaa sitten. Ei nähnyt mihin kiekko meni, mutta Seppo lähti antsalinjalla hakemaan tonne aukkoon ja ei näkynyt mihinkä pääty, hei. Se näkyy kohta sitten. Kyllä. Mikä Valtteri jatkaa nytten about, mitä mä voisin lähteä sanoa, 30-40 metri pääs korista ja kuinkin. Nyt sitten Jere pystyy runaamaan sieltä, yrittää saa sitä birdia vielä. Rohkea runi, vähän pitkäksi. Vänellä tommonen ehkä 15 metrin varmaankin. 15 metrin eagle putti. Näköjään. Kuuluisat marjat pois kuleksemasta. Kyllä. Sieltä sitten. Seivataan birdiä vielä. Ei aivan. Ehkä vähän taas saattoi lipsattu just kun oli haastava keli, sato. Juu. Niin määrät läytyt, niin voi se voi aika helposti putti vähän vasurista mennä ohi. Katsotaan jos vaikka Jere saisi paikattua alarautaa. Parempi, mutta ei ihan. No, pari korttia seuraavan väylälle. Sitten väylä numero 3. Tää oli ehkä omasta mielestä radan yksi vaikeimmista väylistä, tommonen aika iso hysse pitäisi heittää, mutta se tavallaan, jos sä yrität heittää semmoisen normihyssen, niin se helposti menee väylästä pitkäksi, eli heitto pitäisi olla tosi korkea, tai sitä pitää haukata tuosta sisämutkasta aika raakasti. Seppo lähtee D2:lle. Näyttikö se vaan vai kääntyikö se alussa vähän niin kuin oikealle toi väylä, ja sitten sieltä tulee vasemmalle takaisin vai menikö se ihan suoraan toi alku? Kyllä se oli ihan alkoi ihan suoraan ja sitten sen jälkeen lähti kääntämään tosi jyrkästi vasemmalle. Sepo avausetto jäi kutakuinti sisälle, eikä siellä oli taka OB. Joo, se ei peidannut paljon. Ja sitten Valtteri heitti tonne. Taisi mennä vasemmalle puolelle väylää. Sen jälkeen nyt lähti edeltä aika hyvän näköinen. Kyllä. Se on siellä, just niin kuin sanoinkin, että se hysse ei ole helppo saada todellakaan niin kuin ihan korille. Että nääkin heitot lähtee jostain. Ei ollut huono runi nyt. Ei ollenkaan, että jostain 30 pojat. Joo.
runailee sisään. Katsotaan. Siinä ei vähän vajaksi, mutta siitä pitäisi olla ihan helppo työ paariin vielä. Joo, sulla on joku parikymppinen kanssa koitto sieltä. Parikymppinen runi. Vähän vajaa. Ei nyt. Ei oikein uskaltanut runata, kun sitten jos lähtisi ihan täysin runaamaan, niin jää sitten kaverille vähän pidempi paluuputti sitten, niin ei yritä. Ei viitti ainakaan sitä toiselle partnerille tehdä. Sitten väylä numero 4, 157 metri par 4. Tämä oli toinen eagletettävä väylä heti tähän alkuun. Tämä oli semmoisen pienen alamäkeen ja menee vasemmalla oikeapuolella autit, mutta ei pitäisi olla kuitenkaan ihan mahdottomuus päästä korille. Joo, kyllä sullakin varmaan ihan hanska riittää tonne korin läheisyyteen päästä. Joo, mutta vähän käänsi ylitte. Joo, tuo ei oikein tullut takaisin. Ei. Katsotaan mihinkä Valtteri pystyy. Vähän lyhyemmällä kuin sinä sinne väylälle. Pelimestoille. Vähän käänsi, molemmilla meillä nyt käänsi noin heitot ylitteet. Katsotaan, jos vaikka Jere saisi korjattua ton meidän virheet. Eipä oikein saanut Jerellä samanlainen. Samanlainen ylikäntävä heitto. Kaikki ollaan tuolla oikealla puolella väylää. Ihan birdie-mestolla, koska par 4 väylä, niin birdie pitäisi saada vielä kaikkien pelattua tästä. Ei ole kauan pitkä matka korille. No, taisi Jerelle aina vähän vajaaksi kyllä vielä toi. Seppo pääsee eagleä koittaa sieltä 30. Ei ollut huono yritys. Ei todellakaan, se oli tosi liki. Joo, hipo ketjuja melkeinpä. Valtterin birdie-yritys. Mitähän tosta olisi matkaa? Varmaan 12 ehkä. 12 metriä. Pojat joutuu tyytyy paariin siitä. Joo. Hyvänen ollaan siitä. Noin. Siitä. Pöydikortti. Marjat taas kuleksimasta. Sitten väylä numero 5. 140 metriä par 4. Tuossa alussa on kaksi tuommoista auttisaareketta ikään kuin. Ja sen jälkeen väylä jatkuu tosi kapeena. Tuommoista pientä polkua pitkin korille. Ei ollut todellakaan mikään helppo heitto, jos niin kuin lähti ihan yrittää korille asti, mutta birdie pitäisi olla ihan simppeli touhu, jos pääsee noiden auttisarkkeiden ylitte. Kyllä varmaan Seppokin lähtee ihan Eagle-mestoille hakemaan kuitenkin. Todellakin. Muistaakseni taisi olla just toi Sepon Platinum D2. Puuhun osui lopussa, siitä on ehkä 30. Joo, ei ihan saanut pidettyä tuota kulmaa loppua, sitten vähän lähti feidailemaan aluksi. Oho! Valtteri osui ihan ekoihin puihin vähän. Taisi märkä kiekko tehdä tepposet siinä. Vaihteeks. Katsotaan, jos vaikka Jere saisi paikattua tilanteen. Siitä. Antsa. Puuhun sekin osu. Ei päästy vielä auttisaarekkeelle asti kai. Katsotaan mihinkä. Siinä ainakin vissinkin heitettiin sen auttisarkkeen ylitte. Päätyi vissinkin johonkin vähän niinku metsään vielä. Mut katsotaan miten Jere vielä tässä sitten saa suoritettua. Ja siis tässähän kisassa ei edes niinku, tässähän ei omilla kiekoilla sanoisi pelata. Tässähän valittiin tuolta kisapaikalta sitten Prodigin kiekko ja sai ottaa oman putterin mukaan ja sitten kaksi kiekkoa sai valita. Mitäs ne sitten? Joo, siellä oli mahdollisuus oli ottaa M3, F2, H1, D2, A2 ja PA3. Siinä oli kiekot, mistä piti valita, ja sitten sai ottaa sen oman putterinsa siihen mukaan. Tuo oli varmaan birdie-putti. Kyllä joo, birdie-putti taisi olla. Valtteri laittoi ylärautaan. Jos Jere laittaisi vähän alemmas nyt sitten. Joo, ei. Ihan sama. Seppo täpää birdin pois. Kyllä. Valtterilla ja Jerellä ainakin on varma paariputki päällä, jos ei muuta voi sanoa. Joo. Kuudes väylä. 170 par 4. Näyttäisi tommonen alku, tommonen aika hysse tommoseen. Sviitti oisko ja sitten alas tommonen joku putteri lähäri varmaankin. Joo, tuossa oli alussa oli pahan, kun siinä mun muistaakseni oli siinä
oikealla oli sillai, vähän puuttiellä, ettei pystynyt ihan heittämään semmoista tavallaan hysseä. Et mäkin jouduin lähteä hakemaan semmoista vähän ylivakaalla antsaa, joka sitten feidaa loppuun, ettei ihan mikään simppeli heitto. Onko toi H1 vai mikä? Joo, H1 okay. On toi. Mulla oli kanssa kiekkona oli H1 ja D2. Joo. Oliko Sepollakin? Sepolla oli D2 ainakin, mutta oli se sitten H1 se toinenkin. Joo, kyllä. Meillä oli samat kiekot Sepon kanssa. Mulla vähän lipsahti, meni vasemmanpuoleisen mettään. Se ei ollut todellakaan helppo paikka jatkaa. Jerellä käänsi yli aika paljon liikaa. Ei edetty. Korjaa Valtterilla. Joo, siis Valtterilla se oli. Valtteri vähän käänsi yli. Midari. Nyt lähtee Jere. Nyt on se Jere sitten. Paikka naulata. Todennäköisesti D2 kädessä. Ei vähän kääntää ylitte. Samaan paikkaan kuin Valtterilla, vähän pidemmälle. No Seppo ei ole nyt hyvässä paikassa jatkumassa. Joo, ei. Mä jätin kaveripassi Sepolle. Seppo joutui lähteä upsi hakee. Tosta ei enää paljon birdia. Ei, siitä lähti miettimään jo paari touhui. Joo, tosta ei varmaan, tosta mihin tuo meni, niin siitä ei varmaan paarikaan ihan itsestäänselvyys enää. Ei todellakaan. Nyt lähti hyvän näköinen pole. Johonkin ulkokurvin puihin osui siellä lopussa. Joo. Siitä pitäisi olla ihan paari pitäisi olla ihan tehtävissä, että ei sen puoleen. Noniin, nyt on taas hyvän näköinen. Lähti valta. Ei, ja sieltä ihan napsas vähän puuhun. Sä oot jossain aika reippaasti matkaa vielä. Joo, tää ehkä voisi sanoa väylän puolivälissä vasemmalla puolella mettää. Fore touhui. No siinä kyllä tuli jonkin sortin työtapaa turma kyllä meikäläisessä. Kyllä ei rolleri pitänyt hakea, mutta sieltä jätettiin Sepolle jonkin sortin paikka. Vielä seivota Bogi pois. No. Bogihan siitä tuli pojille sitten. Ja Jere ja Valtteri. Valtteri laittoi. Olisiko ollut 4 seitto? Ei. Tää oli 3 seitto. Tää oli 3 seitto. Joo. Hän pojat tosta birdin ota. Ei birdin, baari. Joo, siinä meiltä. Siitä vautettiin putit pois kuleksimasta ja lähti seuraavalle meille Bogi ja Valtteri Järelle paari. Yes. Väylä 7, 120 metriä, par 3. Oli tosi tiukka tämä linja, että siinä ehkä mieluummin piti lähteä heittämään semmoisen vähän ylivakaata alkuun ja sitten antaa vähän flexata ja ihan pieni feidi loppuun. Varmaan rystystä puhui tässä. Joo, kyllä rystyheittoa siis. Ja okay. Näillä näköjään Valtteri ja Jerellä oli pakotettu avaus, eli nyt Valtteri saa vaan pelkästään avata ja hän heitti vaan forella ja Seppo lähti ihan reippaasti yrittää korille. Vähän feidaa loppuun, eli aikaisin. Punaamaan pääsee, mutta ei ole helppo. Ei tosiaan. Valtteri sieltä mettästä koittaa vähän lähemmäs päästä kuin Jere. Täältä näyttää. Kyllä se lähemmäs pää. Kyllä. Varmaan. Kympin verran. Vähän vaikea tuosta kuvakulmasta sanoa, mutta kympin verran varmaan. Sitten meikäläinen pääsi runaamaan. Ei kehnoruni, mutta teki mieli säkittää kyllä toi avauksen jälkeen, mutta kyllä. No sieltä tuli hyvä. Valtteri otti hyvän putin sieltä, hyvän paariseivi. Ja meille kanssa, mulle ja Sepolle. Paari pois kuleksimasta. Kyllä. 8 väylä. 94 metriä par 3. Tuommoinen, näyttäisi tuommoiselta Foreflexiltä, jos on oikeassa. Joo, kyllä. Okay. Foreflexi, tai sitten voi sitä putterillakin suoraan, mutta foreilla pääsee paljon helpommin korille asti. Onko tuossa alamäkeä yhtä? Joo, alku on ihan tasasta ja sitten se lähtee vähän laskemaan about niin kuin 30 metriä korista, niin lähtee semmoinen pieni. Joo, no putteri. Putteri sitten liitää hyvin sinne, jos vähän on. Kyllä sinne sitten varmaan putterin saa ja hyvin heitettyä. Kyllä, meikäläinenkin lähtee forella. Mä muistan, että tää lähti vähän liian matalaan, vähän liikaa antsaa, niin päädyttiin tuonne vasemmalle puolelle väylään, mutta ei pitäisi olla vaikeuksia tehdä paaria sieltä. Valtteri ainakin parkkeerasi siihen. Hyvä lähäri. Jere pääsee runaamaan. Seivas paarin siitä. Ei ollenkaan huono runi. Ei. Vähän lyhyt. Seppo ei paljon. Näyttää aikamoiselta hyssäputilta sinne päin vaan, jos menee. Oho. Ei ollut kyllä. Oli ihan
20 tuommoinen korkea hysse. Joo, Seppo sai ihan kohtuullisen runi vielä tuolta. Kyllä. Ihan pusikosta. Siitä molemmat täpäs vielä sitten paarin pois. Sitten ysiväylä, 156 metriä, par 4. Alkuun tosi tiukka tuubi. Ja sen jälkeen se väylä ihan vähän sen aukee, kun tuossa tulee tuommoinen autti välikkö. Ja sitten muistaakseni, olisiko tämä jopa pelattu saariväylänä, jos sen ihan väärin muistaa. Joo, siltä näyttäisi. Ainakin tuolla OB näyttäisi menemään. Joo, kyllä. Kyllä saariväylänä pelattiin. Ja siellä on ekana Valtteri heittovuorossa. Heittää M3. Pitää jättää väylälle vaan. Joo. Taisi väylälle jäädä. Keskelle väylä ehkä vähän lyhyt siitä, mihinkä Valtteri ajatteli, että kiekko ländäisi, mutta siitä pitäisi olla ihan pelipaikoilla. Jere hakee vähän pidemmälle. Oikealle lähti liikaa. Puusta kikit oikealle, että todennäköisesti Valtterin kiekosta jatkaa. Leppo heitti varmaan D2 tossa. Joo. Oikealle ei. Otti ikävän kikin kyllä oikealle. Siellä on vähän synkkä mesta, voin luvata. Yes. Valtteri, tuo ei, oliks tuo safety varmaan vielä? Joo, kyllä, että ei edes lähtenyt yrittää korille, mutta nyt Jere varmaan sitten haki. Kato, ei näytä, jaksaisiko? Ei näytä huonolta. Menikö autti? En oo ihan varma. Joko se jäi just siihen eteen, tai sitten meni auttiin asti. Sitten meikäläinen sieltä heittää patent pendingillä paikaltaan putterilla. Aika täydellinen. Joo, se oli kyllä tosi onnistunut heitto. Tuli tosi pieni käppi, mikä yritti osua nyt täydellisesti ja sai onnistuneen heiton ja birdie-korttiin. Jere ja Valtteri yrittää sieltä vielä birdie aika kaukaa ottaa. 2-5 ehkä. Siitä runi. Oi, vitsi, aika alarauvan päälle. Hyvän näköinen. Ei ollut ollenkaan huono runi. Siitä Valtteri ja Jere paaria. Valtteri ja Jere oli pelkkää paaria tähän asti. Joo, taisi olla kyllä. Te olitte kai kolme alle, jos en väärin laskenut. Joo, kyllä. Sitten kymppiväylä, 116 metriä, par 3. Tällä väylällä ei ollut mitään saumaa päästä pöntölle, jos heitti päkkäri. Ehkä tämä on niin kuin pakko foreväylä, jos haluaa sinne korille asti päästä. Joo, tuossa ei näytti siltä, että ei mitään antsaka. Alkuhan meni tolleen niin kuin alkuhan meni vasemmalle tonne, niin antsaa vähän blokkaa noin puut tuolta. Joo. Todellakin. Oi vitsi, meikäläinen shänkkäs oma heittonsa. Ja no, Sepolla on hyvät paikat. Taas tosi reilu jättö Sepolle. Kyllä. Valtteri vähän korkea nouse-appi. Saattoi ehkä vähän osua puihin ja jäädä silleen vielä ihan pelattaville paikoille. Jere heittää rystyä näkyy. Joo, tälleen ehkä ihan sinne korille asti voi päästä, mutta täällä pääsee ehkä sinne johonkin 20 runailemaan vielä birdie, jos saa onnistuneen heiton. Jos ei foreen tossa kohtaa luota, kun kaveri ei ole painanut tonne mettään, niin ei siinä kannata sitten enää riskeerata. Ei, mieluummin sitten pelaa sitä poikea paari pelikirjaa, niin kuin tähänkin asti ollaan pelattu. Seppo heitti tästä tosi korkean antsan, muistaakseni just hänen putterillansa, ja päätyi about 15 metriä. Sieltä mä pääsin vielä runailemaan paaria, vielä seivaamaan paaria meikäläisen huonon avauksen jälkeen. Jere ja Valtteri yrittää nyt varmaan vaan. Itse asiassa Valtteri laittaa aika lähelle korja, niin Jere voi kyllä runata. Runilta näyttikin. Ui vitsi, osukaan kori. Ihan osaa tässä kuvaa. Ei varmaan meni vähän sieltä takaa, joo, takaa ohi. Meikäläisen joku 12-13 metriä. Oli vaikea. Sinne sai. Marja, ei kato, siellä oli hetkone. Hetki, tuo ei kyllä tainnut olla bird. Ei, se on ei, ehkä siellä oli joku pikku virhe nyt. Pieni virhe, ehkä pelkkää paaria tähänkin asti. Juu. Noni, väylä numero 11. Tässä oli mahdollisuus lähteä heittää joko kaiken ylitte, semmoista isoa antsaa, tai sitten lähteä pelaamaan tähän kohti sweet spottiin, ja sen jälkeen tommonen pieni neppi enää korille. Seppo varmaan nyt näyttää siltä, että mennään ylitte. Onko Seppo ihan realistiset chanssit päästä korille tuossa kuitenkin? On kyllä, okay. Mutta tuo heitto ei todellakaan lähtenyt tarpeeksi antsaa ja se feidasi tosi paljon vasemmalle. Me ollaan tosi mielenkiintoisessa mestassa. Katsotaan, miten kameramies saa sen meidän paikan kuvattua. En osaa ihan sanoa, miten toi Jeren avaus oikein meni, mutta
Valtterilla näyttää ihan kiva antsa tulevan. Kauempana korista vielä kuin Seppo ja Väinö. Ehkä ne on, ehkä pojat on jäänyt vähän ehkä kauas viitistä vielä. Joo, siinä käänsi yli toi lähdikin aika paljon. Mites tässä? Liikaa. Tuo ainakin menee, mutta en tiedä sit meneekö sinne mihin pitää. No se stoppas puuhun, niin näytti, että jäi aika hyvin tohon peleille vielä. Joo, ja tossa näkee, että tässä on Sepon, tai meidän kolmas heitto, eli ei saatu ihan kameralle meidän. Se oli sit vissiin aika mielenkiintoinen paikka. Me oltiin suoraan semmoinen skutsissa kyllä, että sieltä ei hirveästi birdiä voinut enää pelailla. Että hyvä pelastusbaari, ja pojat otti birdin, tosi hieno birdi. Sitten 12, par nelosta taas. Tässä ei nyt varmaan ole kyllä chanssiä päästä korille. Tämä näyttää tuommoiselta midari-putteri avaukselta ehkä tuohon kulmaan ja sitten siitä korille. Sen väärässä. Joo, siis tässä oli tosi low ceiling avaus, eikä piti heittää tosi matalaa heittoa, ettei pystynyt mitään ihan sankariyrityksiä heittää. Joko midarilla tai putterilla. Pieni, flätti kautta feidaava. Oho, sieltä lähti heittää korkeeta. Joo, ei ollut kovin low ceiling heittoa. Ei ollutkaan. Kommentaattori muistisi väärin, anteeksi siitä. Se näytti ihan sviittiin menevän ihan hyvin. Tuo oli kyllä matala. Se stoppas. Se osuu puuhun. Väylälle, mutta onko tosta? Pääskö hyökkää korille asti? Ois päässyt hyökkää, mutta vähän jäi käteen kiinni ja melkein meni autti. Ja tuossa meni koko ajan oikealla puolella autti. Jonkka meni siinä, niin, mutta jäi vielä ineen ja päästään vielä pelaa paaria. Se oli matala. Pieni työtapaturma. Kyllä. Jere laittaa paremmaksi, kyllä. Ja siihen korjalle. Kyllä. Siinä on birdi käytännössä jo tehty. Seppo laittaa kivan pienen Seppo antsa. Seppo seivas paarin sieltä aika hyvin. Kyllä, kiva pieni antsa liidätys siihen. Niin. Ei kato, oliko se molemmille paari kuitenkin? Ehkä sitten jäi meiltä yksi heitto huomaamatta, mutta ainakin skorekortin mukaan, niin molemmille paarikortti. Nyt on aika lyhkäinen väylä. 68 metriä vaan. Onko antsa vai fore? Vai pääseekö molemmille? Siis mun mielestä ehkä, tai siis oman pelikirjan tämä on niin kuin enemmänkin tuommoinen antsa, koska se meni niin paljon oikealle, että se tästä näkeekin, että joutuu heittämään ihan piikki foree, jos haluaa forella päästä. Joo, että kyllä. Seppo lähteekin antsalla heittää. Niin, sit siinä on toi oja vie aika lähellä korea, eikö se ollut? Joo, oikealla puolella meni koko ajan oja. Seppo lähe vähän vajaaksi ja Valtteri sieltä runailee jostain 25 metristä birdie. Vähän kori ohitte. Jere vetää forella. Olisiko Keppo? Ei, vähän pitkäksi. Jaha, sieltä tuli nopea toiminta. Meikäläinen alarauta. Alapanta. Sepolla vielä tuommoinen 6-7. Sinne se meni. Vasemmalle alas. Helppo. Valtteri laittaa kanssa. Kyllä. Parit korttia seuraavalle väylälle. 14. 131 metriä par 3. Tuommoinen rystyfleksi näyttäisi olevan. Joo, alkuun piti heittää antsaa ehkä vähän jopa semmoisella ylivakalla kiekolla. Kyllä. Sitten kiekko suoristaa ja sitten pitäisi ottaa pienen feidin loppuun. Se olisi semmoinen ihanteellinen heitto tähän näin. Ja näyttää Valtteri lähtevän D2:lla. Ai, se on noin paljon antsa. Juu, siis se on ihan rehti antsa. Se tuli tosi tiukka se linja. Että joo, pitää olla kyllä aika ylivakaa kiekko, että tulee takaisin vielä tuolta. Joo, ja sitten pitää lähteä tosi sisäkurvista se heitto. Näyttää siltä, että Jere vaan haluaa päästä keskellä väylää. Jere ottaa varmaan päälle. Ja siihen? Tuosta ei forella paljon korille mennä. Ei. Heitäkö sä sitä D2 vai H1? Joo, tää oli D2. Joo. Mitenhän tässä kävi? Ei kääntänyt varmaan tarpeeksi. Ei joo, ei lähtenyt tarpeeksi antsaa. Ei, siitä pitää paaria pelata. Joo. Tähän ei varmaan kauheasti pöydä ja tuukkaan näyttää siltä tää väylä. Ei, oli kyllä tosi haastava väylä, että siihen olisi pitänyt saada niin sisäkurvista leikkaava täydellinen antsa, niin ei kyllä hirveästi kisassa niitä näkynyt pöydejä. Siitä vähän pitkäksi korista. Seppo laittaa putteri forenepin sinne korin alle. Väinö nostaa sieltä sitten paarin pois.
Jerellä varmaan. Tuommoinen 5 metriä. 5 metrin baariputtipönttöön. Yes, kyllä. Väylä numero 15, 220 metriä, par femma. Taas menee koko matkan oikealla puolella toi jonkka. Ja sitten mennään tämmöistä pururataa pitkin koko matkalta. Tässä oikeastaan niin kuin tärkein tapa pysyy väylällä. Et kun jos pysyt väylällä, niin sit pitäisi olla birdie taattu. Mutta myöskin jos se löytyy vähän isompi hanska, niin kyllä tässä pystyy periaatteessa eagleakin runaamaan. Joo. Antsa oli ainakin. En tiedä, oliko jopa vähän liikaa vai tuli. No, ei, kato. Aika täydellisen näköinen. Kyllä. Sieltä tuli hyvällä feidillä vielä. Siinä oli näköjään taas. Jere oli avannut 2 kertaa putkeen. Niin. Valtteri oli yksi avaamaan. Kyllä. Sepolla lähti vähän ehkä öörli. Joo, tai mennä vasuriin ton. Joo, rinteeseen näytti jäävän. Et siellä on, kyllä pitäisi olla ihan hyvät saumat vielä birdiin, mutta eagle on ehkä vähän poissuljettu jo. Joo, Jere ja Valtteri näyttää pelaavan ihan birdiä tästä. Ei näytä, että pojat ihan korille hakis. Ainakin, mitä mä näen, niin Valtterille ei varmaan ihan kohtuumestoon, sitä vielä birdiä pystyy saamaan. Kyllä. Meikäläinen vähän täällä ylärintees. No, ei varmaan. Pystykö enää eagle kattele tuolta? No, kyllä se on ihan vielä chanssi eagle ottaa. Joo. Siitä Jere. Vähän jää käteen. Ja se on tosi paha, jos ei sitä saa. Se toppasi johonkin puihin nyt, mutta se lähtee aika helposti varmaan lähtee liukumaan tuonne oikealle. Joo, lähtee helposti liukumaan oikealle. Halutaan saada tosi flättinä se tuohon rinteeseen alas. Muuten se lähtee tosi herkästi rollailemaan. Että Valtteri heitti ihan viereen sinne. Sebolla eagle koitto. Kori vasemmalta puolelta. Ja no niin. Ja näin. Vänellä birdie koitto vähän kauempaa. Ja joo, no välillä näitä sattuu, että kun lähdetään vähän uhkarohkisesti hakemaan sitä paremmaa tulosta, niin näitä välillä tulee, mutta katsotaan, jos mä saisin vielä laitettua pönttöön tästä. Jäi sinne. Mielenkiintoinen paari, mutta joo, ei tosta ei varmaan paari ollut enää ihan se mitä piti tulla. Joo, ei lähdetty ajattelemaan, että tosta enää paari otettaisiin, mutta näinkö. Valtteri ei laittanut koriin ja Jere voi nyt seivota birdin tosta. Ehkä seiska tommosen iso ylämäke alarautaan. Paarit molemmille. Hetkone, me ei kyllä otettu. Siinä tämä, on vähän, tämä, siinä tämä oli vasta vielä 15, joo, eli se oli, kyllä siellä oli yhden väylän grafiikat jo vissiin sitten ennen. Joo, siinä oli vähän väärä grafiikat. Väylä 16, 235, par femma. Taas on oikealla puolella vettä, ja tässä pitää saada tosi suora heitto, että ei oikeastaan niin kiekko saisi feidata yhtään, ja sen jälkeen lähtee semmoinen lopputuubi vasemmalle. Onks eagle chance tääkin väylä? On kyllä siis, että kun jos saa vaan semmoisen 140-150 metrin avausheiton, niin kyllä siis periaatteessa eagle on mahdollinen, mutta nuo ei ollut mitään suorimpia heittoja. Ei, vähän feidali liikaa vasemmalle, että sieltä voi olla vielä vaikeuksia tehdä paaria jopa. Aika paljon eagle-väyliä radalla näyttää olevan. Joo, että jos omaa Sepon hanskan, niin noin ihan kyllä mahdollisia eagle-väyliä. Oliko täydellinen? Kyllä se oli. Nyt ollaan ihan siellä ehkä vähän vajana sviitistä, mutta siitä pystyy vielä heittämään vielä korille todennäköisesti. Siitä on hyvä seivausheitto sweet spottiin Valtterilta. Jere koittaa vielä vähän paremmaksi pistää. Nyt päästä sen sieltä vähän sen kulman taakse vasemmalle. Joo, oikeastaan vähän, että jos rysty hyssellä näyttäisi. No, ei näkynyt kyllä mihin meni. Joo, ei näkynyt. Lopputulosta. Seppo. Jaha. Ei tiedetä, mikä läntäs. Kohta nähdään. Jep. Siitä. Jaha. Se lähti jo öörlinä. Joo, öörlinä. Katsotaan, jos vaikka kyllä Jere saa siihen seivattua vielä sitten. Tuosta on varmaan joku. Paljonko korille? Satanen mä veikkaisin. Okei. Okay. Okei, ja pojat päätyi about. Ei kovin lähelle. Olisiko 30, kun pystyy vielä hyppyputtaamaan. Varmaankin 30 metriä vähän korista. Neljäs heitto, että kyllä tuostakin vielä paarin tekee. Vähän molemmilla feidas vähän aikaisemmin. Ei ollut ihan
Mutta joo, tässä on meikäläinen Eagle kokeilulla. Hyvät keskittymiset. Saisko? Ei. Ei saanut Eagle lattua korttia. Vain birdi. Kyllä. Valtteri. Oh. Oikealta ohi. Kipas vähän, mutta ei tarpeeksi. Jere, sama virhe. Kokonaan ohi korista. Paluuputit saataisiko pönttöön vaikka? Valtteri ei saanut. Mutta... Jospa Jere vaikka paikkaisi. Eipä paikan. Yläpantaa. Joo. Siitä on pojille tuplapokikorttia. Ja... Kyllä, Seppo ja Väne otti birdin tosta. Par 4. Aika lyhyt par 4 taas. Tuommoinen ehkä näyttäisi tuommoiselta, niinku, ei ehkä mikään ylivakaa kiekko hysse tonne. Näyttäisi vähän tuommoiselta niinku, hysse, mikä vähän suoristaa ehkä jopa. Joo, vähän semmoinen sweeping hyseri tyyppinen. Vähän alivakaata kiekkoa hysseen ja mahdollisimman hyvät liidot saisi siitä kiekosta pois. Ja meinkin lähtee, että ihan täppöä vähän... Vähän, jaa, otti puuhun, vähän lähti liikaa oikealle. D2. Joo, D2. Kyllä. Sitten Valtteri, oho. No se lipes vähän. Lipsahti. Jos saatais, jos Jere vaikka saisi paikattua vielä. Onko noi auttitikkoja tuossa oikealla menee? Joo, eli oikealla puolella menee autti koko matkan. Että ei saa, kiekko ei saa liikaa flipata ylitte. Jere heitti näköjään oikeaan suuntaan aina. Kyllä, keskelle väylää. Siitä. Tuo oli hyvän näköinen. Kyllä. Siinä pitäisi olla ihan hyvällä birdiputilla. Siinä jäi vähän käteen, mutta onneksi Jero oli laittanut jo korjalle, niin tuossa oli enää vaan runimahdollisuus. Kyllä, ei tosta. Seppo, about 30 metriä korista. Kymppinen yritti vähän roikottaa, mutta korin, ei nyt ihan korin alle näköjään. Ehkä onko kymppi? Tää oli ehkä joku 9-metrinen kymppi. Kuinkin, ja eipä jäänyt. Se oli vähän lipsati, vähän oli ehkä kosteutta sormella, niin ei saanut ihan saanut hyvää grippiä, mutta näitä väliä sattuu. Jere ja Valtteri otti birdit, ja Seppo ja Väinö joutu tyytyy paariin tosta väylältä. Kyllä, pienin puttimokeluksen takia. Väylä 18, 91 metriä, par 3. Tässä on triplamando, mikä pitää suorittaa. Ja sitten takana löytyy OB:ta, että ei ole mikään ihan helpoin vikaväylä. Pieni kuumotus. Jos ei pääse portista läpi, niin sitten siinä oli droppari tossa. Kyllä. Vähän porttia. Eli Valtteri oli pakotettu avaus, heitti mandosta ohitte, että siinä mennään dropparille. Meikäläisellä on putteri kädessä. Yritän vaan päästä portista vaan lävitse ja ei ihmeellistä. Niin, eikö se pitäisi portin jälkeen vähän feidata tuonne? Kyllä. Vasuriin, niin joo, tuolla ei paljon korille haettu. Joo. Tein tuosta varmaan, mitäs 15 jäi, 20? Joo, 15-20 metriä. Oho, siitä lähdetään oikein foree, feidaa vähän liikaa. Jäiköhän peliin, en osaa ihan sanoa. Sen näkee sitten tuloksista. Ei näkään, kun tuli vähän parempi sieltä. Sebon birdie runi. Ei aivan. Se oli Sebon kiessi. Vika heitto. Valtteri otti kyllä siitä hyvän seivin ja jees. Siitä saatiin kierros pakettiin. Kiitoksia Samuel, kun olit mukaan kommentoimassa tätä. Kiitos. Oli mukava pelailla Platinum Doublesia ja se on vaan seuraavan kertaan. Kiitos. Jees.